Suomalaisten lasten ja nuorten lukutaito on heikentynyt kaikkien tutkimusten mukaan todella paljon viime vuosina. Noin 20% pojista on heikko lukutaito. Tänään me kysytään lukiolaisilta, että millaisia kokemuksia heillä on lukemisessa peruskoulussa ja mitä olisi voinut tehdä toisin, jotta lukeminen kiinnostaisi myös poikia. Kuinka paljon sun kokemuksen mukaan luettiin kirjoja peruskoulussa? Tavallaan luettiin, mutta ei sitä ihan hirveästi valvottu, eikä se ollut oikein oma juttu. No harva luki oikeasti, koska opettajan oli vaikea valvoa sitä, että lukeeko oppilas oikeasti vai onko se vaan omissa ajatuksissa. No aika vähän, jos oli vaikka joku, että piti tehdä kirjasta esitelmä, niin moni vaikka katsoi sen elokuvan ja mäkin sain tuolla tavalla 9 arvosanaksi. Mikä sun mielestä auttaisi, että pojat saataisiin lukea enemmän? Vaikea sanoa, mutta kyllä sitä lukemista pitäisi varmaan valvoa paremmin. No mun mielestä kilpailu ja palkinnot. No muakin motivoisi vaikka joku kilpailu tai joku palkinto siitä lukemisesta sitten. No pojat tuossa äsken just sanoi, että parempi seuranta ja motivointi voisi auttaa. Opettajat on keksinyt tähän ratkaisun. Lukutähtisovelluksen avulla opettaja tai vanhempi näkee, että lapsi on oikeasti lukenut kirjan. Lukeminen varmistetaan tietokilpailukysymyksillä. Oikeista vastauksista saa pisteitä, joilla voi osallistua kilpailuun ja voittaa palkintoja. Miltä tämä sun mielestä kuulostaa? Joo, hyvältä, että kyllä minua oikeasti kiinnostanut tuommoinen pisteiden kerääminen ja kisaaminen. Ihan hyvältä kuulostaa. Suurin osa pojista kyllä tykkää kilpailla. No mun mielestä lukeminen olisi varmaan onnistunut aika paljon paremmin, jos olisi kyselty kaiken maailman kysymyksiä, niin ei olisi ollut mahdollisuutta sluivaamiseenkaan. Jos lukutaito halutaan nousuun, jotain pitää tehdä eri tavalla. Lukutähdellä on jo tuhansia tyytyväisiä käyttäjiä ja sen saa sekä kotiin että kouluun.